Me Espoossa ajattelemme, että onnistumme kaikessa, mihin saamme ihmiset mukaan. Espoon ensimmäinen arvo on asukas- ja asiakaslähtöisyys. Kaupunginjohtajan innovaatiokisassa tavoitteenamme on nostaa esille ja palkita hyviä esimerkkejä asukas- ja asiakasrajapinnasta. Yhdessä tekeminen on myös innovaatiotyömme kulmakivi. Make with Espoo hengessä kutsummekin nyt espoolaiset yritykset tarjoamaan jo kehittämiään tai vasta idulla olevia innovaatioitaan innovaatiokilpailuumme. Aiemmin kisa on suunnattu vain henkilöstöllemme, mutta nyt 10-vuotisjuhlan kunniaksi avaamme sen myöskin yrityksille. Espoon hakemukset osallistuvat myös kansainväliseen ja kansalliseen innovaatiokilpailuun. Kilpailussa on kaksi teemaa. Taloudellisesti kestävä Espoo ja koronasta kestävään kasvuun. Tarjottava innovaatio voi olla teknologinen, sosiaalinen tai jokin muu. Pari vuoden takainen voittaja, Liikkuva sairaala Liisa, on hyvä esimerkki ideasta, jossa yhdistyy sosiaalinen ja teknologinen innovatiivisuus. Liisa kuljettaa sairaanhoitajan hoivakoteihin ja vammaisten asumisyksiköihin arvioimaan asukkaiden vointia, hoitamaan oireita ja ottamaan näytteitä. Menneistä voittajista nostan esille myös palvelutorikonseptin ja ison omenan palvelutori. Konseptin innovatiivisuudesta kertoo, kuinka hyvin sitä pystyy kehittämään edelleen. Sitä soveltaen olemme avanneet Espoossa myös yritysten palvelutorin Business Espoon, joka kokoaa yrityspalvelut saman katon alle. Espoo kasvaa nopeasti ja tarvitsemme uusia innovaatioita, jotta pystymme vastaamaan espoolaisten palvelutarpeisiin. Paras keino onnistua on tehdä myös innovaatiotyötä ihmisten kanssa. Tule mukaan Make with Espoo!